tästä levystä puhutaan, eli toi Dead Reckoning tuli ulos pari vuotta sitten, niin millaisilla ideoilla tätä uutta Hetsville Roll-levy lähdettiin tekemään? Niin, meillä on varmaan siis biisikirjoitushan meillä on ollut käynnissä aika lailla semmoisena jatkuvana prosessina, että osa biiseistä, mitä tälle levylle pääty, niin on jo vanhempia ja osa on sellaisia, mitä ollaan lähdetty kirjoittaa sit ihan niin kuin tietoisesti seuraavaa levyä varten, mutta käytännössä tämä on semmoinen jotenkin koko ajan käynnissä oleva jatkumo, miten ollaan niin kuin päästy tähän pisteeseen. Joo, tässä on niin kuin selkeää semmoista, että nyt aletaan kirjoittaa levyä numero 2, vai enemmänkin, että se on ollut semmoinen, että nyt aletaan kasaamaan levyä numero 2, että mitkä biisit, meillä on ollut semmoinen älytön biisikirjasto ollut, kun 5 vuotta vaan tehty biisejä bändin perustamispäivästä lähtien, mikä ei niin kuin pysähtynyt oikeastaan koskaan, niin kuin nyt vasta ensimmäistä kertaa pidetään tietoinen tauko biisin kirjoittamisesta, niin kun lähdettiin rakentamaan toista levyä, niin katsottiin, että mitä biisejä meillä on tähän mennessä, mistä me edelleen tykätään. Osa oli valmiina jo silloin, kun eka levy kasattiin. Osa on todella vanhoja. Suurin osa on niin kuitenkin tuoreempia, että nyt tästä viimeisen vuoden ajalta. Yleensä sitä aina itse innostuu niistä uusimmista kuitenkin, niin ne on ne, mitkä viimeisteltiin levylle. Mutta, eli biisin kirjoitusvaihe ei niinkään ollut se niin erilainen ehkä tällä kertaa kuin ehkä joskus niin kuin levykierroksissa, mutta ehkä enemmän se asenne, millä mentiin tällä kertaa, että mitä opittiin sitten ekasta levystä, kun kuunneltiin lopputulosta ekasta levystä, vaikka edelleen sen takana voidaan seistä, niin se tuntuu välillä ehkä pikkasen kiltiltä. Sitten puuttuu vähän sitä kulmaa, mitä haluttiin, semmoista vähän se osa sitä liasta ja räyhäkkyydestä, mikä meidän mielestä oli siinä live-soitossa, mikä meillä on ominaista, niin se putosi jotenkin matkalta, se ei välity ehkä kuulijalle. Ja se oli tärkeää meille, että tällä kertaa se saataisiin kuulumaan. Ja tehtiin extra efforttia siihen, että tällä kertaa jätettäisiin sitä liveä enemmän siihen, vaikka sitä ekallakin levyllä oli. Mutta nyt se on oikeasti se koko levy on äänitetty viikossa studiossa. Koko porukka on ollut siellä yhdessä hikoilemassa niitä ottoja sisään. Valittiin niistä parhaat otot. Ja rummut, basso, kitara, kaikki samasta sessiosta. Isoin osa kitarasooloista on siitä samasta otosta. Että kun on paukutettu siellä täydellä live-volyymilla sisään ja niin kuin on ollut oikea viba ja tähdet kohillaan. Ja Joonas oli siellä meidän kanssa laulamassa niin mukana, vaikka laulut otettiin vielä erikseen uudestaan sitten jälkikäteen. Mutta joo, ehkä se, niin kuin se asenne, mitä haluttiin, että sitä rosoa ja liikaa tällä kertaa vähän enemmän. Ja vähän enemmän äärimmäisyyttä sekä laulusuorituksissa että sitten että myös bändin suorituksesta. Siellä on vähän enemmän sitä paskaa jätetty tarkoituksella niin kuin soitu. Se on vähän enemmän sladissa sitä hommaa, että se välillä vähän kiilaa. Ja kaikki on niin nätisti, eikä pidäkään olla. Me ollaan niin kyllästetty siihen nättiin niin kuin viivalla olevaan Pro Tools-heviin. Se edellinenkään levy ei ollut. Siellä ei ole klikkiä missään, ja eikä kuulukaan olla, mutta silti se tuli liian nätti. Joo. Ja se liika on ollut siellä se vähän niin kuin liima, mitä me koettiin jo ekalkin levy, niin me haluttiin tähän seuraavalle niin kuin maksimoida se vielä. Ehkä niin kuin tavallaan yksinkertaisettuna, niin täällä on enemmän tilamikkiä kuin viime levyllä, että se liima sieltä huoneesta, että kuuluu se bändi yhteissoitto, niin sitä on nyt enemmän kuin viimeksi. Tuli ehkä miksausvaiheessa vähän liian tasasta semmoista kivaa heavy soundia. Nyt on vähän äkäsempää. Tuossa kerroittekin hyvin, että mitä tällä levyllä on lähdetty hakemaan, niin otettaisiko yksi biisinosto mieheen ja ei brikkiä mielellään, että mikä biisi niinku, kuvastaisi tätä uutta rososuutta? Mulle varmaan mä ottaisin Pry Open -biisin itse, siis sille, että siinä on ehkä tyylillisesti myös vähän seikkaillaan eri lailla niin säkeistössä, tämmöisessä vähän niin kuin puhutussa lyriikassa, niin siinä on ehkä sellaisessa tavalla, että se ei mene niin nätisti jotenkin gridiin, vaan siinäkin on heittoa itsessään siinä niin kuin säkeistön lauluosuudessa, siis päästään kertosäkeistää sitten tämmöisen niin kuin huutolauluihin ja ehkä vähän perinteisempään Ocean Horseen, niin se on se ehkä niin kuin mulla sellainen, mistä mä dikkaan. Joo, se on yksi hyvä esimerkki just. Siinä on todella, varsinkin vokaaleissa, niin Joonas vetää tosi makeasti. Siinä ei ole säästelty yhtään. Ja
todella vapaa, niin kuin freestyle, jos nyt hevilaus voi sanoa, niin se on semmoista tulkintaa. Eikä semmoista nättiä, että tässä tämä rytmi menee, vedä tälleen kivasti ja tuplaa se söpösti siihen päälle, että kuulostaa radiolta. Ehkä toinen sitä ääripää on sitten Nails-biisi, että vaikka se on hempeämpi biisi ja paljon melodisempi, levy melodisin, meidän historia melodisin ja kaunein kappale varmaan, niin mun mielestä siinä on ihan samalla tavalla sitä rosoa ja niin kuin, että soitossa siinä on paiskoista kitaraa siellä niin täysin siellä studiossa, että se on välillä epävireessä, kun kielet paukkuu otelautaa vasta, mutta ei annettu haittaa. Et otin siihen biisi vähän vähemmän säröä, vahvistimesta sitten paikata sillä, että lyö kovempaa sitten paikotelle. Ja varsinkin loppuriffissä, kun se on niin älytön tunnelataus, niin siinä tuli kyllä hakattua. Ja tulee huomaan keikoilla, että sormet verillä, kun ollaan soitettu se biisin loppuriffi, kun tulee, niin siinä on vaikealla hakkaamatta kitaraa sille, käsi aukeaa jostain kohtaa. Mm-hmm. Ja siinä kanssa Joonaksen vokaalisuoritus jotenkin vaan osuu ja uppoo. Ja tietenkin sanotukset ja kaikki niin tekee sen, että ainakin itsellä niin se on levy kohokohtia. Mutta joo, siinä on just sitä, että miten sitä nyt selittää sitä rosoa, mitä haetaan. Se on kaikki soundin vaihdot, kaikki tapahtuu siinä oikeasti, että ne on kaikki tehty riffi kerrallaan, vaan se on, sulla on ne soundit siinä, sulla on se spedulauta, sä vaihat ne, toivot parasta, sä rullaat kitarasta volyymia ja toivot, että se osuu siihen, mihin pitää, koska muuten se otto menee käteen ja välillä se osuu, välillä ei, mutta se ei haittaa. Jos otto on muuten hyvä, niin sillä mennään. Joo, virheet ja ollaan jätetty niinku kanssa, mitä on niinku, kaikki ei pidä olla täydellistä. Joo, ja mä toivon, että sit kuuluisi, niinku, jos se tuossa 2% lisää, siellä ei varmasti monelle kuulee, niin kuuntele, että tämä on tämmöinen biisi vaan, mutta jos osa siitä välittyy, että tässä on jotain muuta kuin sitä, että rakennettu riffi kerrallaan Pro Toolsilla kellaris, ponnari tiukalla, niin mä oon tyytyväinen. Te olette puhunut tuosta tämän uuden albumin niin kuin rakentamisesta, mutta olette julkaissut musaa myös, että olette niin kuin biisi kerrallaan periaatteelle. Onko teillä vahvoja mielipiteitä tästä niin sanotusta albumin formaatin kuolemasta? Niin, no varmaan Benillä on tähän vielä vahvemmat mielipiteet levykeräilijänä ja näin, mutta siis varmaan siinä on niin kuin edelleen, siis mä itse dikkaan niin kuin levyformaatista, se on mun mielestä sellainen kokonainen niin kuin kokemus, mistä mä dikkaan. Mä tykkään kuunnella kokonaisia albumeita, mutta ehkä tässä se syy, minkä takia me ollaan lähdetty tekemään niin kuin sinkku kerrallaan, niin se käy aina niin, että ne biisit, mitä ei niin kuin jätetään vaan levylle, niin ne valitettavasti ne ei saa sit sitä vähän niin kuin huomioon, mitä me koettaisiin, että me haluttaisiin niille antaa. Eli sen takia me ollaan haluttu, niin kuin, että se tavallaan pysyy aluksi vähän niin kuin julkaisui tulee tasaiseen, ja sitten me saadaan myös se, että oikeasti ne biisit niin kuin kuuluville, niin tämä on ollut ehkä se iso ajatus. En tiedä. Niin. Sehän on tämmöistä nykyajan mukana pysymistä, että se on kompromissi. Me ollaan tehty sillä tavalla sinkkuja. Me ollaan äänitty tämä levy levynä koko biisipinkka kerralla. Mutta sitten me ollaan julkaistu niitä tässä, kun ollaan istuttu levy päällä kohta vuoden. Niin on ollut aikaa julkaista näitä sinkkuja hirveän määrä. Ja se kannattaa, koska niin kuin Joonas sanoi, jokainen sinkku saa 100 kertaa enemmän huomioon ja kuunteluja ja striimejä kuin levybiisi. 7-biisi, joka jää vaan 7-biisiksi. Ikävä kyllä, että ihmiset ei näkään kuuntele sitä levyä levynä niin paljon. Niin julkaistaan sitten sinkkuja. Kyllä jos saisi päättää, niin onhan se jännempää julkaista levy, mistä ihmiset on kuullut yhden sinkun ja kaikki muu on uutta. Mutta jos se ei toimi näin, niin turhasta surkutella. Julkaistaan sitten sinkkuja ja ruokitaan sitä algoritmia. Se on tämän päivän meininki. Ja sitten ne, jotka haluaa, niin voi hommaa se koko levy tai kuunnella sitä levynä. Että jokainen voi valita itse, miten muunsa kuuntelee. Turha tässä niin jeesustella, että ennen oli kaikki paremmin. Et vaihtoehto, nyt on enemmän vaihtoehtoja. Ja kyllä mä sen ymmärrän, että julkaistaan useammin sinkkuja, niin pysytään ihmisten mielissä ja jengi saa useammin niin kuin Ocean Horsea kuultavaksi, niin sehän on hyvä asia omalla tavallaan. Me ollaan nyt puhuttu tuosta rososta aika paljon, niin miten teidän näkökulmasta niin toi teidän musiikki on kehittynyt vaikka sieltä vuodesta 2018 lähtien, että miten tämä niin kuin uusi levy vertautuu tuohon aiempaan tuotantoon? Niin, mun oma fiilis on se, että se on niin kuin sitä semmoista live, ja nyt taas sanotaan sitä rosoa, mutta sitä live-fiilistä, niin vaan haluttiin niin kuin viiä se tässä
niin kuin maksimiin ihan niin kuin 11. Et me nähdään se, että et tavallaan kuinka pitkälle me pystytään se meidän vähän vallolla ollut agenda niin kuin puskemaan. Kuinka me saadaan se, niin kuin, se, mitä me ollaan, niin me ollaan live-bändi niin nimenomaan. Niin miten me saadaan se niin kuuluu mahdollisimman hyvin myös siinä levyllä, että se kokemus, että kun kuuntelet levyä ja sitten tulet keikalle, niin sulla olisi ollut jo sellainen vahva fiilis siitä, että mitä meidän bändi niin kuin on jo ennen kuin sä oot edes nähnyt meitä live. Joo, kyllä mä toivoisin, että me ollaan biisin tekijöinäkin kehitetty, että vähän kirkkaampia ne ajatukset saadaan niihin. Ja ihan yksi selkeä niin kuin pointti on, että esimerkiksi, että me ymmärretään, että mennään joka biisi laulujen ehdolla se vire, että missä aikaisemmin me ollaan, perustettiin tämä bändi, idea oli tähän yhdessä vireessä, koska se olisi ollut helpompaa pitää se niin kuin palehti kasassa, jos me lähdettäisiin keikolle yhdellä kitaralla, mutta eihän se elämä ole ihan niin yksinkertaista. Biisit menee, mistä ne menee, niin se laulu kostaa paremmalta, riippuen biisistä ja melodiasta. Niin nyt ollaan tehty, että jokainen biisi käsitellään yksilönä. Et jos Joonas kuulostaa paremmalta B-vireestä, niin se biisissä äänitetään B-stä. Jos on sissassa, se on parempi, tai C-stä, tai S-stä. Niin loppujen lopuksi tällä levyllä on 4 eri vireestä vedetty. Ja sitten murehditaan sitä live-sovitusta sitten, tai että montako kitaraa mun pitää roodaa keikoille, niin se on sen ajan murhe. Ja voin kertoa, että on muuten murhe tällä hetkellä, mutta onhan se nyt tärkeintä, että se biisi soi hyvin. Ja jos se soi, siinä on ihan hirveä ero se puolella sävellajillakin laulajan näkökannasta. Että kun se ääni on, mikä on aina. Sille voi, siinä on se kultainen piste sillä, mistä se kertsi soi. Sitä voi yrittää valehdella itselleen, mitä paljon haluaa, mutta sille, että se kuulee. Kokeiltiin kaikista eri vireistä. Tässä se on paras. Selvä. Sitten on turha mussuttaa mistään, että no, tämä ei ole kätevää mun kitara kantamisen kannalta, vaan tällä mennään ja piste. Niin tämmöisiä päätöksiä, että mennään laulu edellä ja koitetaan tehdä jokaisesta biisistä tavallaan se levyn huippukohta. Livestä puheen ollen, niin mistä idea alun perin lähti omaa festaria ja miten HRC-festit meni? Ne meni hyvin, nyt kun vihdoin taas sai tehdä niitä parin vuoden peruuttelujen jälkeen. Mä en muista, mistä se idea tuli. Mä muistan, että se taisi olla kesä, koska mä olin ulkona pihalla ja sitten mä soitin Jyrille, että nyt on tyhmä idea, kuuntele. Ja se oli vaan, no, mä olin vissiin soittanut muutama kerran sen kesän aikana näitä tyhmiä ideoita, se oli vähän kuulosti siltä, että no, anna tulla vaan. Mutta mä en tiedä, mistä se idea tuli, mutta se tuntui hyvältä idealta siinä hetkessä, että tähän omat pikku sisäfestarit, minne kutsutaan kaikki samoihin aikoihin perustetut bändit meidän kanssa. Mitä oli useampi, että tässä oli vähän niin kuin oma pikku skene syntyi HRC:n kanssa samaan aikaan, oli Dirt ja Tyro ja Wake Up Frankie. Wake Up Frankie, tämmöisiä niin kuin friendibändejä, tosi hyviä uusia lupaavia bändejä, mutta me haluttiin kaikkien noiden kanssa päästä soittamaan yhdessä ja päästä jamittelemaan yhdessä festareiden päätteeksi niin kuin kovereita sekalaisilla kokoonpanoilla. Ja sitten meillä oli myös kaikki Finnish Metal Expo muistavat, niin on ikävänyt klinikoita, mitä ei näkynyt vuosia missään. Että artist pääsee katsomaan läheltä, kun jätkät tiluttaa ja näyttää vähän triksejä ja esittelee kamoja. Niin se tuntui semmoisen matalan kynnyksen, että tämmöinen on mahdollista järjestää. Plus onhan niin kuin hyvä läppä, että eihän kenelläkään näin pikkubändillä kuulu olla nimikkofestari. Että se on niin kuin tyhmä juttu tehdä tämä. Ja olihan se. Ja sitten oli ihan hulvatonta. Me seistään Joonaksen kanssa siellä Ecole Horse Festa 2019 ja katsotaan tämä bändi. Sitten katsotaan ympärillemme ja se on ihan sikana jengi. Kato Joonas, täällä on vittu jengi. Me ollaan Horse Festa. Tätä miten spedetään. Kato tätä. Se oli vaan semmoinen päähänpisto, joka tehtiin ja sitten se lähti lapaseen ja tehtiin uudestaan, koska se meni niin hyvin, että kannatti tehdä. Ja nyt se on taas buukattu ensi vuodelle. Uusi on tulos. Eli vähän sama kuin Oktober, mikä joka vuotinen lokakuiset osikoverit. Ihan vaan me oltiin studiossa äänittää EP:tä 2018-2019, en edes muista. Ja tuli vain idea, että hei, lokakuun tulossa ja me digataan osista kaikki. Pitäisikö tehdä silleen, että tehdään muutama coveri, pyydetään special guesteja mukaan, äänetään osikovereita. Ja jos se menee hyvin, niin tehdään sitten jokavuotinen juttu. Et ihan vaan pidetään itsemme kiireisenä ja tehdään juttuja, mitä ei kaikki muut bändit tee. Ja sitä voi koko ajan julkaista vaan sinkkuu. Niin vähän festaria tuolla ja osikoveria täällä. Ja sitten tempauksia, mitkä pitää nimen esillä ja pitää homman mielenkiintoisena. Niin toiminut meille ainakin.